Mä löysin tää tietokoneen roskiksesta. Vitu hieno. Tuo näyttö ei toimi, osaatteko te auttaa jotain? Jotenkin mennä. Tuo näytön ohjaaja on kumminkin kiinni tuossa, ja tää lämpee ja kaikkea. Tuo johto menee tonne. Tuo näyttö ei vaan kerta kaikkiaan toimi. Kova levy pyörii, noin toimii. Tuo toimii, ainakin toivottavasti. Joo. Toi toimii. Tuo nettijuttu toimii. Siellä on muistikampa. Meidän tuo näytön ohjaaja ei vaan toimi. Se kun ottaa tosta irti ja yhdistää johtojen kanssa ne suoraan tohon, niin sit se toimii. Siis siinä menee vaikka kuinka kauan mä oon kokeillut se, eikä se siis oikein toiminut kunnolla. Se pätkis. Siinä on todistettaa mentäis vähän ruosteessa. Ei mene tästä kun siitä roskiksesta niin. No vittu mä niinku täällä olisi varmaan hyvä kone kun tässä vaihdoin näitä vaikka kuinka paljon kun oli mennyt huonoksi ja se olisi ihan seissyt vaikka kuinka kauan ja tosta mä vaihdoin tuon levyn tässä. Tässä se edellinen. Tää samanlainen. Tää oli mennyt huonoksi ja Sotamäöljy siis toi juttu pitäis öljyä, tässä on vähän heikoshapes. Nyt nää, onks kellään idea miten nää kaikki tähän menee? Ne tulee täältä näin. Mun virtakytkin. Täs kun silloin kun mä otin ne pois siitä, kun mulla oli kauhea kiire, niin mä huomaan katsoa miten ne tulee, niin nyt se menee kumminkin päälle, jos palaa joku valo tuolla. Mä luulen, että toi näytönaheen toimii sen takia, kun tuossa on tuonne valkoinen paikka tuolla. Jos näette, tommonen johdopaikka. Kun näistä johdoista ei mene mikään siihen. Mikä sinne niinku pitäis mennä? Meidän olisi kiva saada näyttökin esille, että näkee, että on mistä ollenkaan, vai pitäis se heittää roskikseen. Mut joo, moro.